Tänään lasten uutiset on tullut selvittämään tänne Kuitinmäen koululle, eli Kuittariin, kumpi on parempi, Messi vai Ronaldo? Mun mielestä Ronaldo on parempi, koska mä tykkään sen pelityylistä. Ronaldo. Sillä on enemmän maaleja kuin Messillä. Ronaldo. Se osaa skillaa ihmisiä. Ja sillä on vaan parempi pelityyli ja se on voittanut enemmän Champions Leaguea. Ronaldo. No kyllähän se Ronaldo on. Enemmän Champions Leaguea, sitten parempi pelityyli, sitten laittaa hyvän tekeväisyyteen paljon ja tälleen. Joten se on vaan parempi. The GOAT ja tälleen. Ja muutenkin Real Madrid. Ronaldo. Koska se on parempi pelaaja. Ronaldo, mutta Litmanen on kyllä parempi. Ei, Litmanen on vielä parempi. Joo. Ronaldo. Se saa rakentaa paremmin peliin. Ronaldo. Ronaldo taas. Mikä tekee Ronaldosta paremman pelaajan? Enemmän maaleja ja parempi pelityyli. No Messi on vikkelämpi, mutta ei se kyllä mun mielestä tee parempaa kuin Ronaldo. Jos saisit vinkata Messille, mitä sen pitäisi tehdä vielä paremmin, että se päihittäisi Ronaldon, niin mikä se olisi? Joku vinkki? Treenata enemmän ja oppia enemmän kikkoja. Ronaldo. Koska se on kiva ja pelaa paremmin. Ronaldo. Koska mä vaan tykkään sisään ja sillä on enemmän maalia. Ja Champions League. No mitä Messin pitäisi tehdä vielä paremmin, että se päihittäisi Ronaldon? No, saa enemmän maaleja. Mut Messihän on pari vuotta Ronaldoa nuorempi, niin ehkä se ehtii vielä. Joo, se voi ehtiä. Mutta Ronaldo pelaa hyvin nyt, mutta... Ronaldo. Viimeinen haastateltava. Kumpi on parempi, Ronaldo vai Messi? Messi. Messi! Yes. Messi. Nyt mä yllätyin. Meni toimittaja sekaisin. Mikä on sun perustelu? No silloin maailmanmestaruus, silloin enemmän Ballon d'Oria, assisteja ja se on enemmän Golden Bootteja. Okei. Okay. Oliko vaikea valita Messi ja Ronaldo väliltä? Ei.